Ja Hurrikaani TV:ssä tänään syöttötaitojaan esitellyt Jukka Vehviläinen. 3-1 voitto, mutta voitto on semmoinen, sanotaanko, se ei ollut tänään tärkeä, vaan Jukka Vehviläisen syöttövuorot. Mistäs toi uudenlainen syöttö on peräsi? No kyllähän voitto on hyvin paljon tärkeämpi kuin Jukka Vehviläisen syötit. Mutta siitä on nyt vähän tuossa reenautu ja kokeiltu, että josko se toimisi. Ja tänään nyt toimii. Niin se näytti kolmen erän jälkeen 4 syöttöä 2 ässää. Se on tässä sarjassa aika tehokas. No se on se kuuluisa tuurilla, ne laivatkin seilaa, että joskus. Tänään onnistui ihan hyvin. Tänään kaadettiin sarjanjohtaja Lakkapää 3-1. Meillä ei ollut missään vaiheessa hätää. Meillä toimi oikeastaan peli silloin, kun sen tartti toimi. Ja oliko ottelu kaiken kaikkiaan aika helppo? No, mä en tiedä, oliko helppo, että kyllähän meillä nyt oli siinä alla juuri vähän matkustusta ja keskiviikkona kohtuu kova vääntö. Et ei sillä lailla varmaan nyt helppo peli ollut, mutta mun mielestä on varmaan tuollaiseen yleiseen vireystasoon nähden, niin hienosti klaarattiin. Että olisi voinut tietysti, tai sinne pieni pelko oli, että ei herätä tähän peliin. Että siinä oli kumminkin muutama vähän lyhyempi yö alla. Et hienosti hoidettiin homma. No ei tästä oikeastaan vieläkään mihinkään joulunviettoon päästä. Viikonloppu menee tässä näin vähän palautellessa. Maanantaina on Suomen kappia Vammalassa ja torstaina Valepaa vastaan täällä. Sitten päästään joulunviettoon vastaan. Onks tahti kovaa tällä hetkellä? No, on se aika hurja kieltämättä. Että kyllä tässä niin pelata saadaan hyvin paljon. Onneksi nyt noihin kapin välieräpeleihin ei ole kauhean pitkä matka. Että se on positiivista, mutta kyllä tässä pelata saadaan. Ihan kivahan se on. Ja meillähän on Suomen kappiin semmoinen tilanne, että oikeastaan ensimmäistä kertaa tänä vuonna päästään altavastaajana, kun vastassa on mestari, joka viime vuonna meitä kyykytti. Ja edellinen kohtaaminen Veksve-areenalla päättyi Valepan 3-2 voittoon, niin me lähdetään ilman paineita. Joo, ei meillä nyt siinä mitään paineita. Ja meillä on se tavoite, Suomen kapin voitto. Ja se vaatii, että pitää voittaa joko 2 peliä tai sitten 1 peli ja kultainen erä. En mä tiedä. Ei tässä paineita ole, mutta kaikilla se maali on aika selkeä kuitenkin. Selvä. Kiitoksia Vellu ja ei muuta kuin suihkuu. Kiitoksia.